Olkaa hyvä. Paljon onnea. Kiitos. Mitkäs noi on? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset pesäpallomailla. Ja katso nyt. Kevon Nopsanella yllätti. No sitä taskaa. Ei kovin moni veikannut voittaa. No kyllä se paska. Sitä risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? 5 tonnia! Panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällä pesäpallomailla nostaa tunnelman kattoon se. No paljon sinä sitä on? 5 tonnia! Onneksi olkoon. Kokenut veikkaajakaan ei kovin usein tommosiin potteihin törmää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkää tuuria. No enkä. No niin Seppo. Ole hyvä, minä tarjoan. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa pomoja. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä hattutemppuja tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan lähdölle ja maaliin tulolle. Siis ajattele. 5 tonnia! Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on voitolla. No meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä temppua? Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Niin, otetaan sille. Onnelle! Miljoona ruusua kauniille. Ja tässä sämpylä ja Nopsan, joka ei koskaan laukkaile. Ne kukat ei ole oikeeta, mä löysin ne turvekylvystä paasista. Ja te olette aivan tekopyhä paska. Ja te olette hieman humalassa. Aivan. Mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän kasvojenne. Homo. Tuu nyt peremmälle oven edestä möykkäämästä. Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintää. Tänne. Aivan. Mutta vaikka mä nyt onkin pikkasen maistissa, niin mä tarkoitan joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Ups. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelu. Siinä on sulle toi heppa. Ihaha, evo herra, mudra.